Terve vaan, hei! Me ollaan tänään lähdössä Ouluun. Itse asiassa Oulusta ohi vielä Simoon ja sen jälkeen huomiseksi Ouluun. Ja ollaan tällä hetkellä Tuusulassa, käytiin hakemassa tämän viikonlopun keikka-auto alle. Ja meillä on nyt ensimmäistä kertaa tällainen auto alla. Ja just hehkuttelin tuossa Juholle, että varmasti ihan ajomukavuudeltaan hyvä reissu tulossa, koska tää tuntuu tosi mukavalta tää auto. Tää on hyvä ajaa ja tää on erittäin hyvin sisustettu ja varusteltu. Ja me lähdetään nyt takaisin treenikselle tonne Helsinkiin päin hakemaan meidän kamat tänne autoon sisään. Ja sen jälkeen mennään nappaamaan Otto ja Jesse kyytiin ja sit lähdetään ajaa semmoset reilu 8-9 tuntia tonne Simoon päin. Ja toivotaan, että ehditään jokseenkin ajoissa sinne illaksi paikalle. Se on vähän haastavaa, kun nämä autot pitää järkätä ja niitä ei saa niinku, tai jos ne ottaa edellisenä päivänä, niin sit joutuu maksaa edellisen päivänkin hinnan. Jotta ei oltaisi ihan vararikossa, niin lähdetään näin aamulla vasta liikkeelle. Mutta mennään tästä hakemaan ne kamat ja katsotaan, mitä tapahtuu. No niin, täällä ajellaan. Ajeltiin tuolta Tuusulasta ja nyt ollaan kohta lähellä meidän treenistä Kehä Ykkösellä tällä hetkellä. Ja ollaan menossa treenikselle hakemaan meidän kamoja. Ja minä ja Juho ollaan saatu kunnia ja velvollisuus saattaa kaikki kamat tonne auton takaluokkoon. Mutta tällä kertaa on sentään auto, jossa on tilaa, joten ihan hirveätä tetristä ei tarvi harrastaa, vaan uskon, että saadaan kaikki kamat aika helposti tonne takaboksiin. No niin, nyt ollaan treeniksellä. Ja varmaan pitäisi tuo avain ottaa. Ja seuraavaksi vaan kamat sisälle autoon ja sit jatkuu matka. Mä ootan vaan, että Otto pääsee rattiin ja mä pääsen itse nauttimaan tästä mukavan näköisistä matkustustiloista. Onko sulla iPadia mukana? On! Mahtavaa! On! Mä otin iPadin mukaan ihan siitäkin syystä, että mä voisin lukea tenttiä, joka mulla on aika lailla tasan viikon päästä. Eli siis kuulustellaan sua. Mutta se voi olla, että se menee taas Wormsin pelaamisen puolelle. Katsotaan nyt. Tai ihan tällai kumoavaa pystyy. Noniin! Nyt on auto pakattu. Ja siis yllättävän vähän nää vei tilaa. Toivottavasti meiltä on unohtunut puolet kotiin. Mut hei, seuraavaksi lähdetään hakemaan Ottoa ja Jesseä ja sit suunnataan kohti Simoa. Täällä odotellaan. Nimittäin Jesse on tulossa tänne Pasilan asemalle kotoonsa junalla. Ja nyt odotellaan Jessen kuulemma tulossa noin 15 minuutin päästä. Tai ehkä toivon mukaan vähän aikaisemminkin. Sitten käydään vielä koukkasemassa Otto kyytiin. Ja sen jälkeen päästään oikeasti ajamaan sinne pohjoiseen asti. Että sellaista. Tässä odotellaan. Minun olet käynyt viimeksi Pasilassa. Mä kävin ainakin varmaan viimeksi silloin kun mentiin Tubecoon, niin sinnehän mennään kun mennään tosta sisään ja sitten hinkataan niitä kaikista tunnelista jostain. No mä menin Tubeconiin autolla, niin mä en sillä lailla, mutta siis mähän menen tästä joka päivä kyllä junalla ohi. Oh. Mutta että mä olisin noussut täältä ylös, niin nyt pistit pahan. Joskus mentiin aina aurinkoon syömään, mutta niinpä, ollaan menty. Auringon pizzeria, se on paras. Viimeksi käytiin auringossa milloin? Silloin kun oltiin menossa Yläkselle, mä veikkaan. Totta. Se oli se päivä, kun me oltiin Yläksellä 2 kertaa saman päivän aikana Juhon kanssa. UMK:n yhteydessä. Niin, se oli tammikuussa. Siellä ei oikeasti ne Yläksen työntekijät ei tiennyt, mikä on aurinko. Se on kummallista. Asuu tässä vieressä eikä käy koskaan tää.
Kertoo siitä, että on palkkataso on liian kova, jos ei tiedä mikä Aurinon pizzeria. Mutta silloinkin oli ihan sairaan kylmä, muistatko sitä? En kyllä oikeastaan muista, mutta käveltiin kyllä tänne. Mä muistan, että se oli se koko tammikuu, oli ihan järkyttävän kylmä. Ja tuli vaan mieleen, että oli nytkin aika kylmä, tosi ei läheskään, varmaan 20 astetta lämpiämpi, mutta se tuntuu silti ihan sairaan kylmältä. Mikä on aika rankkaa. Mut joo, vähän jännittää, että millastahan siellä sit siellä niinku pohjoisessa. Totta. Koska siellä kuulemma saattais olla vähän jäätä ja luntakin ehkä jopa. En tiiä. Se on tällainen lokakuun puoliväli, niin yleensä vielä menee ainakin kuukausia ennen kuin täällä on lunta, mutta katsotaan nyt. Moro, moro. Joo. Onhan tällä menty keikalle joskus. MH, mikä auto onka. Onks laje se vakkaripaikat ja vakkaripurkat täällä penkkien pohjassa? Joo, ota mä kaivan sen vanhan purkan täältä. Pistän takas suuhun. Ne oli vielä vähän makuun. Lähellä toi oli toi auto, tossa meidän takana. Oli se silleen, että just ei just sai ove auki tossa. Hyp! Ei. Tää vasemmalle. Tästä vasemmalle ei vasta. Onks tukka hyvin? Joo. Näkyyks kello? Ei oo. Ne raidat näkyy. No niin. Arvatkaa, kuka saatiin kyytiin. Ette ikinä arvaa. Ette varmaan arvaa. Niinpä, kuka saapui? Kuka yhtäkkiä ilmestyi tänne autoon? Olette sitä kuvannut täällä jo ihan kauheasti. Me ollaan kuvattu Johankaan joku 13 seasonia jo täällä. No niin. Eli vuosi on 2019 ilmeisesti katsojilla tällä hetkellä. En tiedä, mitä autot silloin näyttää, mutta tällä hetkellä näytti tältä. Tähän siis leijuu, ei näy, tässä ei ole renkaita, tää leijuu tässä tienpidossa. Mä en oo tutustunut vielä autosta, kun tää on mun omaan paikkaan, mikä on tässä, mutta... Otta varas etupenkin paikan, pelkäjän paikan, mutta harmi, ettei sille ollut penkkiä. Ei vitti istua, ettei me housut likaseksi, niin mä oon kyykyssä tän koko matkan. Sulla on uudet housut. Joo, itse asiassa on. Kyllä sen takia ei vitti kato istua. Kuvattiin ihan sairaanhieno, kaksi sairaanhieno hyperlapsia tuolla puhelimella. No. Saat kohta nähdä, ne on niin kuin ihan sairaan. Hyperlapsia. Joo. Siis me kuvataan pelkkiä hyperlapsia tää koko matka. Hyper children. No, mutta tässä on alkaa niin, nyt sitten se parisen tuntia. No niin, nyt me tehdään, suoritetaan kuskin vaihto tässä, koska ei ole yhtään aikaa pysähtyä, niin meidän kuskin vaihto tapahtuu näin. No niin, vapaalle käsijarru. No niin. Läpsystä vaihto. On kyllä jännittävää touhua tää homma. Helposti. Tuleeko maailman hinnalla? Avaa. Ja suoraan vihreät. Ihan saa ihan näin. Ensi kerralla mä meen rattiin. Joo. Aina jokaisissa punaisissa vaihdetaan kuskia.